Hyvin lähti. Teillä varmaan ei hirveästi enää käytetä näitä pihtejä, kun teillä on toi InBody. Onko ketään, ketä pyytää eri toten pihtimittausasiakkaat? Ei. Muista toi nuolet. Sehän on periaatteessa värkki kuin värkki, jos sillä samalla tehdään ja seurataan, että miten se tippuu. Että ehkä se tommonen laite on ehkä niin kuin semmoinen helpompi mitata sitä, että onko rasvaa palannut, kun se, että aletaan mittailemaan. Koska tässä on ne omat virhemarginaalit. Mä otin sen vähän keskemmältä, kuin mihin mä sen pinsin. Joo. Niin mäkin. Meillä on kans toi salilla toimittari. Ei niinku juuri, ei mitään mitään. Joo. Pelotatteko te siitä sitten? Joo. Asiakkaat sen? Se on väliasiakkaalle 10, että se on aika edullinen mun mielestä. Ja sit niin ulkopuolisilta se on 29. Aiko? 4. Joo. Mun mielestä se on aika vähintään. Siis kaikki ne. Joo, kädet sinne eteen. Missä se on? Kaikki tuossa. Eikö se pitää ottaa vähän näin? Kuusi. Ihan eri muuten. Niin sit se vielä hyvin. Mulla on kaikkein isommat, älä tuu mulle. Kädet taas rinnan päälle. Joo, kädet rinnapalla, joo. Yes. Siis mä en oo... Niin tulokseen vaikuttaa se, että kuka mittaa. Mä en ois kertonut sille mun kaverille, että semmoista pihtimittais, kun ei se tulisi. 4.